Pate voi kuunnella tehostavampaa musiikkia taikka ilman, että tällä hetkellä mulla on kuuntelijoita. 40 kuuntelijaa mun Sasmitin. Mä voin pistää tänne ihan mitä vaan. Eikä me teostoja, ei mitään. Ja siinä on mun kuuntelijat. Jaha, ja vaihdettiin jo biisi. Eiku vittu, mistä onpas toista noin, niin tommonen. Noin. Ainoa vakio 40 kuuntelijoita. Ei me teostaa, mutta sen kun pistää vaan menee. Entodisco kunniaa. Radiosta kaikki löytyy. Striimataan vittu ihan mitä vaan. Näihin kovia tunnelmia. Jussille terveisiä ja Mambolle ja Essaakille. Hyvää meininkiä. Netti täällä musiikkia. Ei tarvitse koneella asentaa indeksinä, vaan indeksinä menee vittu ei tee!